olen Lassi Mäkälä Neova Groupin Vapolta ja tällä kohteella tutustumme siihen, kuinka luonnonhoidon monimuotoisuutta huomioidaan energiapuuhakkuukohteilla. Kyseessä on tyypillinen mäntyvaltainen nuoren metsän hoitokohde, jossa kasvatettavalle puustolle vapautetaan lisää kasvutilaa. Tavoitteena ei ole kuitenkaan puhdas männikkö, vaan mahdollisuuksien mukaan monimuotoinen ja sekapuustoinen metsä. Katsotaan siis tarkemmin, millä toimenpiteillä luonnon monimuotoisuutta on tällä kohteella turvattu. Kohde on keski-iältään noin 22-vuotias, ylitiheäksi jäänyt metsä. Ilman energiapuuhakkuuta puusto riukuuntuisi ennen varsinaista ensiharvennusikää. Edellisessä päätehakkuussa kohteelle on jätetty säästöpuiksi järeitä mäntyjä. Säästöpuihin ei ole tarkoitus koskea myöskään jatkossa. Kohteella esiintyy männyn lisäksi luontaisesti syntynyttä koivua ja kuusta, sekä yksittäisiä muita lehtipuita. Sekapuustoisuutta edistetään hakkuussa, yhtäkään puulajia ei poista kokonaan leimikolta. Joo, me on Teittisen Mika ja tässä ollaan Vapon työmaalla nuoren metsän kunnostusta tällä hetkellä tekemässä. Tämä kohde on paikoitellen suhteellisen järeäkin tähän joukkokäsittelyyn. Tässä tällä kohteella niin pyritään monimuotoisuuteen ja säästetään kai noita lahopuita, mitä löytyy. Ja pyritään siihen, että saataisiin niin edes osittaa sekamettää tehtyä ja pari kappaletta noita pienmuotoisia riistatiheiköitä per hehtaaria. Tiheiköt voidaan sijoittaa puunkorjuun kannalta haastavimpiin kohtiin. Tällä leimikolla sijoittelussa suosittiin lehtipuita ja alikasvuskuusia sisältäviä kohtia. Tiheikköjen ansiosta eläimet, erityisesti linnut, voivat löytää metsästä ravintoa ja suojaa. Myös tekopökkölöt voidaan sijoitella niiden yhteyteen. Tiheikköjen koko voi vaihdella muutamasta puusta reiluun aariin. Tiheykkeen sijoittelu kannattaa huomioida jo taimikon hoitovaiheessa. Kohteelta korjatulla energiapuulla korvataan fossiilisia polttoaineita kotimaisissa voimalaitoksissa. Hoitotyön ansiosta jäävä puusto pystyy järeytymään. Päätehakkuuiässä järeästä tukkipuusta voidaan puolestaan valmistaa pitkäikäisiä, hiiltä sitovia puutuotteita.